vähän näin pahemman loukkaantumisen jälkeen. Ja hyvältä näyttää valmennusura tällä hetkellä. Torian Smoltz lataa, Hyljako torjuu eteensä, Koivisto sen paikka, maali tyhjänä, nostaa kuitenkin yli. IFK-penkki vaatii rangaistusta. Ovi tyy. Loistoton Teetu Koivistoisella tehdä kauden 13 maali ja siirtää oma joukkueen 4-3 johtoon. Seuraava laukaus tulee Jordan Smaltzilta. Jääskä reagoi irtokiekkoon ensimmäisenä. Hyvää kamppailupelaamista. Nyt tarjoilee Otto Rauhala vähän poikkaria. Siinä ei Jääskä sen pahemmin tasapainoa menetä. Smaltz viereen, Ovi tyy. Ei riskejä ota, vaan pelaa uudestaan päädyn kautta. Rantakari yrittää purkaa. Smaltz. Smaltz hassuttaa Sami Moilosen, loistava suoritus, Smaltz tulee itse kääntävällä rystyllä, pelaa viereen, Ovi tyy virittää pitkällä virityksellä, hyvä maski maalin edessä, kiekko edelleen pelattavissa ja sen huomaa ensimmäisen laukonut Ovi tyy. Smaltz, IFK pyörittää, loistoblokki Sami Moilaselta, Tapparan vaihtopenkki syttyy tähän, Ovi tyy. Smaltz, IFK on ykkösketju on tällä hetkellä aivan pitelemättömässä vireessä, Koivistoinen viivaan Jere Innolle. Nyt aukeaa Innolalle tilaa. Pelaa vielä viereen. Ovi tyy Innola ja 4-3. Aivan maaginen maali. IFK:lta IFK johtaa 4-3. Pitkän pyörityksen jälkeen Ovi tyy Innola. Kaksikko sahaa Tapparan puolustuksen katki. Ja Jere Innola jatkaa maaliputkensa 4 matsin mittaiseksi. Kauden 11 maali. HPK kasvatti Jere Innolalle ja IFK johtaa 4-3 kun 6-33 on kolmatta erää pelaamatta. Ja tässä vielä kertaalleen Ovi tyy Innola ja kyllä aukeaa. IFK kaudelta tietysti aivan upeasti Tapparan puolustus. Maali on tyhjänä ja enää ei tähänkään ehdi Christian Hiljanko. Komea maali IFK:lta ja lukemat 4-3. Jere Innolakin sai eilen ruutuaikaa televisiossa, kun urheilugaalassa valittiin